Heipä hei, pölinää saunasta pitkästä aikaa. OnePlus 6T olisi nyt täällä testissä ja kuten näkyy, niin mulla on täällä leditoisto päällä. No ei, täällä ei ole itse asiassa yhtään mitään. Mulla on open kamera ja mulla on siinä semmonen väriefekti. Ja jostain syystä se nyt haluaa muutella tuota taustaa tuolla tavalla, että se tuolla välkkyisi mukamassa, mutta siellä ei välky mitään. Mä testailen tätä. Ensinnäkin tää on nyt NS2K:lla etukameralla, mitä tää OnePlus 6T:n kamera sovellus ei pysty hyödyntämään tälle etukameralle, mutta jostain syystä open kameralla tää on mahdollista, joten leikitään tällä nyt sitten. 60 freimiä tää ei anna, mutta 30 freimiä kyllä pitäisi nyt tulla ja tallentua. Et mä en nyt sitten tiedä, mitä tää lopputulos tekee, mutta toi efekti on aika hieno. Mulla olisi täällä saunassa joku disko päällänsä, mutta joo ei oo. Voin näyttää, että siellä ei ole kyllä yhtään mitään, yhtään missään. Että täällä joku tuo valo ja se jostain syystä nyt luo tänne jotain efektiä. Tai onko se mun liikkuminen sitten, mikä enemmänkin muuttaa. Mutta jätetään se päälle, koska se on hauska. No niin. Mut joo, mitäs meillä olisi tänään puheenaiheena? Me keskusteltiin tuossa Muropaketissa Irknetissä päivemmällä monenlaisista asioista. Ja yksi mikä jäi päällimmäisenä mieleen, niin siellä tuli keskustelua mun rahanhoidosta tai laskujen maksusta, kun mulla on erään nimimerkin kanssa siellä ollut tosiaan joskus 2000-luvun alussa maksuongelma. Ja se on nyt hoidettu sitten sinne, mutta siis me sitten ruvettiin muuten vaan puhumaan siitä, että mitä mulle, tai oikeastaan mä lähdin sitä avaamaan sitten, että minkälaiset lähtökohdat mulla on noissa ja koska tuli puhetta minusta jostain syystä sit se vähän levis. Mutta niin siinä mun mielestä ihan hyvä puheenaihe. Mä voisin kertoa vähän näistä, että koska siis mullahan on luottotiedot mennyt jo aikoja sitten. Ja aina sanotaan sitä, että se on oma vika. Tai sitten jos väittää, että se ei ole oma vika, niin huijaa tai on tyhmä tai jotain näin poispäin. Mä olin ilmeisesti tyhmä, koska siinä tosiaan kävi niin, että isot velat, mitä mulle tuli aikoinaan, kun mä täytin 18, melkein heti, niin johtui ihan oikeasti muista. Minä en tiennyt, eli mä olin tyhmä ilmeisesti, minä en tiennyt oikeastaan sitä, että minkälainen vastuu siinä on, kun antaa nimensä eteenpäin. Vaikka olisi kuinka läheinen ihminen, niin loppuvaiheessa, jos sä oot nimen paperiin laittanut, niin sinä kannat sen vastuun siitä. Mä en ole lähtenyt mihinkään pankkivelkoihin ja tällaisiin laittamaan nimen, että en ole takajana ollut. Mutta yksi iso tämmönen ehkä ison ongelma, mikä aiheutti sen, että mulla luottotiedot lähti, niin oli se, että hyvin läheinen ihminen, perheinen, pyysi muuta nimensä autovakuutukseen. Että voiks mä jelpata? Ja mä en siis mulle se oli vähän silleen että no joo, totta kai. Mä en ajatellut sitä sen enempää, että koska mä en oikeastaan tiennyt, että mistä on kyse. Mä oon jo autot kiinnostanut ja automaailma ja auton lait ja tommoset noin siihen aikaan ainakaan kiinnostanut. Ja siinä kostautui sitten se tietämyksen puute. Eli kun mä olin sen auton ottanut, tai sen vakuutuksen olen ottanut nimeeni, niin sitten myi sen auton, missä oli mun vakuutus. Ja ne ei ole kertoneet siitä mitään, ei puhuneet siitä mitään mulla.
Ja mä olin jo itse asiassa unohtanut koko asian. Mä en niinku välittänyt siitä ollenkaan. Ja sitten se, jolle ne oli sen auton myyneet, niin oli mältänyt eli törmännyt sen. Ja se oli mennyt sen verran huonoksi, että siitä autosta ei kai enää saanut autoa. Ja se katsottiin sitten sen kuljettajan syyksi. Ja vakuutusmaksut tuli sitten vakuutuksen omistajan nimi. Ja nehän tuli sitten mulle. Että kun nämä mun läheiset ihmiset oli myyneet sen auton, niin niitä ei kiinnostanut tippaakaan se, että mun vakuutus on siinä autossa edelleen kiinni. Ja mä olin täysin niin kuin puulla lyötynä siinä kohtaa, kun tää tapahtui. Ja mulle tuli se lasku. Mä en ensinnäkään tiennyt enää siihen kohtaan, että mistä nyt on oikein kyse. Ja siinä, että missä kohtaa niin kuin joku on huijannut tai onko minä huijannut, kuka on huijannut ja miksi on tämä tilanne ylipäänsä päällä. Ja mä yritin sitten mennä siihen vakuutusyhtiön, kerran koko tarinan. Mutta tietenkään he, koska laki ei velvoita, niin ei halunneet korjata sitä tilannetta silleen, että se nimi siihen vakuutukseen olisi siirtynyt sillä autonomistajalla siinä vaiheessa enää. Niin ne laskut jäisivät mulle. Ja ne oli isoja laskuja ja mä olin siihen aikaan työtön. Mä olin opiskelija silloin. Ei mulla ollut varaa lähteä lyhentämään jotain jonkun mälläämään autoa tai vakuutusta. Et siinä kävi näin. Ja sitten toinen iso juttu, mikä sitten kasvatti sitä velkaa entisestään, niin mä asuin tuolla Forssassa, se oli mun ensimmäinen asunto Viksperissä, ja olin kaupungin asunnossa, ja sieltä pamahti 1-2, ihan 1-2, täysin varoittamatta, lappu, että mä en ole maksanut noin 2 vuoteen mun vuokraani. Se oli siis yhtä lailla mitä hemmettiä, mitä, että kuinka, siis miten niin en ole maksanut. Ja sitä sitten lähdettiin selvittämään. Mulla oli siihen aikaan, mä olin työtön, mutta mä olin alle 88-vuotias, se oli muistaakseni se raja. Ja mä olin sen alle, että mä en saanut työttömyystukea. Mun piti olla toimeentulotuella, jossa ei ollut työtä. Ja Forssassa nyt ei ollut tarjota silloin töitä. Ja me oltiin tehty kaupungin sosiaalitoimen kanssa semmoinen sopimus, että ne maksaa sieltä sen mun oma vastuun, niin kuin aivan kuin Kela maksoi asumistuen vuokranantajalle, he maksaa sitten sen oma vastuun, mikä siitä jää, niin maksaa mun toimeentulotuesta sen sinne automaattisesti sinne kaupungin vuokra-asuntoihin. Ja jokainen päätös ja laskelma, mikä mulle tehtiin, niin niissä mainostettiin tai ilmoitettiin justiin se, että mitkä sieltä menee ja mitä mulle maksetaan tilille. Sähköt, kaikki tällaiset näin, ne meni sieltä suoraan. Mulle niin kuin nämä kaikki lain takaamat, tällaiset velat tai laskut, mitä oli terveydenkeskuslaskuun ja muuta, niin ne voi kiikuttaa sinne sosiaalitoimeen, niin ne hoitaa sen. Ja niin se meni. Ei, mutta 1-2 sitten kaupungin vuokra-asunnot tulee ilmoitus, että se mun oma vastuullisuus ei ole koskaan mennyt sinne. Tai se ei ole mennyt sitten niin kuin edelliseen 2 vuoteen. Ja mulla ei ollut oikeastaan siinä toimeentulotuen määrässä, mitä mulle maksetaan tilille, niin ei ollut tapahtunut mitään muutoksia. Mä en ollut saanut sitä osuutta omalle tililleni. Ja mä yritin mennä selvittää sitä sitten sinne kaupungin sosiaalitoimeen. Ja mun asioita rupesi 1-2 ohjaamaan tämmönen joku virastomestari. Se ei ollut edes sosiaalityöntekijä, vaan virastomestari nimellään.
tämmönen joku ihme ukko. Ja kun mä menin sille, niin se vielä luuli, että mä oon joku semmoinen ihminen, jonka pitää maksaa omasta toimeentulotuestaan tai niinku sen äidin tilille. Siis sen asiakkaan äidin tilille joku määrätty summa. Ja siis se rupesi mulle siitä huutamaan, että miksei niinku, eikö se ole siellä. Mä en tiedä, kenestä sä puhut, mutta mulla ei ole mitään tämmöisiä sopimuksia. Että se piti mua niinku jo heti jonain, että mä oon joku enemmänkin joku ongelmallinen ihminen. Ongelmanuori, joka joutuu tämmöisiin juttuihin tekemään tämmöisiä sopimuksia. Mutta mulla oli omat asunnot ja kaikki. Mun äitin ei liittynyt tähän millään tavoin. Mutta niin kaikki ne keskustelukerrat, mitä me keskusteltiin siellä kaupungin talolla, sosiaalitoimessa, niin ne lähti tästä. Tämä äijä ei periaatteessa halunnut niinku millään tavalla lähteä tutkimaan mua. Se vaan huusi mulle, että mä oon joku vätys ja jotain. Se oli ihan älytöntä. Täysin älytöntä toimintaa ja ammattitaidotonta. Ensinnäkään tällä ihmisellä ei ollut koulutusta tekemään sitä työtä, mitä se pistettiin tekemään. Sehän toimi siellä vahtimestarina ties minä niinku tämmöisenä anttimiehenä, mutta niinku toimeentulotukiasioita sen ei olisi kuulunut missään nimessä tehdä. Ja edelleen nyt pitää muistaa se, että mä olin aika nuori silloin. Mä en välittänyt niistä asioista, että mä lähtisin valittamaan niinku enemmänkin tästä asiasta. Mä en oikein niinku edes kässännyt, ja koska mä en saanut mitään tukea siihen, mä en tiennyt, miten se pitäisi edes tehdä. Joten mitäs siinä sitten kävi muuta kuin, että se asia oikeastaan jäi siihen. No, mä sitten onnistuin työvoimatoimiston kautta, kun mulla oli työvoimatoimistossa aika, niin mä sitten sille työntekijälle siellä niin kuin ohimennen tavallaan mainitsin tästä näin, että mulla on nyt vähän isompi ongelma tästä näin kuin se, että mä etsisin nyt töitä, että mä taistelen tällä hetkellä kodistani. Ja se sitten halusi kuulla enemmän siitä, ja se otti sitten yhteyttä työttömyys- tai niinku työkkärin omaan sosiaalipalveluun. Niillä on ilmeisesti joku oma tämmöinen. Ja se oli niinku työvoimatoimiston piirissä tämmöinen nainen, joka oli sitten sosiaalityöntekijä, mutta niinku työkkäristä, ei kaupungilta. Ja hän sitten kuunteli sen mun jutun läpi kotasin, ja sitten hän ottaa yhteyttä tähän vuokranantajaan. Ja ongelma tässä oli sekin, että tässä oli kerennyt vuokranantaja vaihtumaan, tai siis vuokraisäntä periaatteessa, että se niinku oli niinku kaupungin asunnot, niin siinä oli niinku tämä isännöitsijä muuttunut tässä välissä, ja mä olin näkynyt sitten tämän papereissa aina velallisena, että se oli sen 2 vuoden aikana muuttunut. Se ei niinku löytänyt niitä tietoja, että mä olisin jossain vaiheessa maksanut ihan ok, vaan se vaan mulle toi sinne, kun sitten tämä teki niinku tämä nainen, niin se palaverin, missä oli sitten nainen, minä ja tämä vuokraisäntä. Ja hän sitten toi, että mä oon aina ollut niin kuin hänen kirjoissaan velkaa. Ja sillä ei ollut minkään näköisiä haluja lähteä niin kuin tätä asiaa viemään eteenpäin. Niin kuin yhdessä oltaisiin niin kuin haettu sitä ymmärrystä tälle asialle. Vaan hän sanoi mulle suoraan, että joko sä maksat velkassa tai sä lähdet siitä asunnosta. Ja mä lähdin siitä asunnosta. Ja siitä tuli sitten velkaa. Siitä tuli useampi tonni velkaa. Ja kuten mä selitin, jos sä olet tehnyt sosiaalitoimen kanssa sopimuksen, että sieltä maksetaan kaikki laskut automaattisesti sille velkojalle, niin minkä takia siis sä edes epäilisit missään vaiheessa sitä, että tää juttu ei toimi. Mä en saanut tililleni toimeentulotukea enemmän, että se olisi siirretty jotenkin, että mä rupean maksaa sitä. Et sä epäile silloin, jos ei sulla ole mitään näyttöä. Sitten sulla tulee 1-2 lappua, että sä et ole 2 vuoteen maksanut sun oman vastuuosuuksia, niin kyllähän se niin sanotusti sanattomaksi vähän veti siinä kohtaa, että miten tää niinku voisi mahdollista. Mutta Forssan kaupungin sosiaalitoimi siihen aikaan ei ehkä ollut niin ammattitaitoinen kuin olisi pitänyt olla. Ja aina ollaan vähän naurettu sitä, että ilmeisesti tämä äijä, joka mun asioita hoiti, niin
se oli tyytyväinen niihin satasiin, mitä se muuta otti. Et johonkin ne rahat on mennyt, koska mä en ole niitä saanut, mutta kun ei ole saanut myöskään vuokraantaja, niin jossain ne on. Mutta tänä päivänäkään siitä ei ole minkäännäköistä niin kuin lopputulosta tullut. Että se on vieläkin päällänsä. Mutta eipä ne ole sieltä velkoneetkaan enää. Että en tiedä sitten, että mihin se sitten hävisi. Mutta tosiaan se on vanhentunut ja näin poispäin. Ne ei niin kuin siitä ole enää kiinnostunut. Mutta tosi outo asia ylipäätänsä. Mutta se vei muuta silloinkin luottotiedot. Ja siellä oli vielä sitten se vakuutusasia pohjalla. Niin se. Ja tässä välissäkin sitten oli tämmöisiä juttuja, että meillä kotona niin tilattiin aikakauslehtiä, sanomalehtiä. Niin en mä siinäkään ajatellut sitä, että tämä voisi olla joku ongelma. Että kyllä niin kuin vanhemmat hoitaa, mutta meillä ilmeisesti oli enemmänkin tapana se, että kun me ei enää haluta tilata, tai ne ei halua enää tilata lehteä, niin ne ei lopeta sitä, vaan ne vaan lakkaa maksamasta. Niin sillä tavalla loppuu tilauskin kyllä varmasti jossain vaiheessa. Ja mun nimieni löytyy monesta lehtitilauksesta. Ja siinä on tämä pohjalla. Et niin kuin, no nyt on, mikä mun tilanne on tällä hetkellä, niin se on niin kuin aika hyvä. Et mä oon pystynyt esimerkiksi avaamaan liittymiä. Siihen aikaan ei pystynyt, kun luottotiedot niin kuin tosi pahasti mennyt. Mä en tiedä, onks mulla siellä vielä niin kuin aktiivisia tämmöisiä perimisiä, mutta ainakaan mitään lappuja ei ole tullut pitkään aikaa. No viimeksi tuli kyllä Kelalta, kun mulla oli tämä ongelma, missä tiedättekin, niin sieltä tuli semmoinen, että mä oon sinne 8 000 velkaa, mutta itse tuli samaan aikaan myös lappu, että mä oon sinne saanut, että multa on saamatta 8 000, että Kela sekoili siellä, koska mä sain tavallaan niin kuin vääränlaista tukea, mutta saman verran, ja sitten ne luuli, että se ei niin kuin toimi, siellä oli niin kuin Kela mukannut sen, että se ei johtanut mihinkään ja sieltä tuli ilmoitukset, että ei ole perintä päällä. Mutta niin kuin, en ole saanut pitkän aikaa mitään velkalappuja yhtään mistään. Et niin kuin, nyt on niin kuin aika hyvin mennyt, kyllä. Et mä en ole kyllä tarkistanut mun luottotietoja, mutta mulla ei ole oikein ollut sellaista tarvetta. Jos mä lähtisin nyt, siis pieni semmoinen haju, että kyllä siellä varmaan joku merkintä jossain on vielä, että joku on laittanut jonkun vanhan jutun eteenpäin ja se pyörii siellä, mutta velkasaneeraus voisi olla yksi vaihtoehto siinä kohtaa sitten kyllä, että näitä täytyy miettiä näitä tämmöisiä vaihtoehtojakin, että jos on, mutta nyt mulla ei ole ollut tarvetta näille, että tavaraa mitä mä tarvitsen, niin mä saan ja näin. Ja sitten on muutenkin tämä niin mun taloudellinen elämäntapa, mä en niin kuin tavallaan rakenna itselleni, miten mä voisin sen sanoa? Mä en niin kuin rakenna itselleni linnoitusta, mä en yritä tehdä rahaa. Siis niin kuin, mulla ei ole tarvetta sille, että mulla on pankkitilillä 10 000 tilillä, niin kuin, ihan vaan tyhjän panttina tai näin. Mä en oikeastaan ikinä osannut elää sillä tavalla, että niin. Ei mulla niinku raha määrännyt tai raha ohjannut. Paitsi no ehkä siihen kohtaan, kun se asunto meni alta. Mä en ollut mukaan maksanut vuokriani, mutta tämmösiä tilanteita kyllä on. Ja se, että kun sanotaan, että velallinen on aina syyllinen itse, niin ei se kyllä niin ole. Joskus on vähän niin kuin vääriä ihmisiä ympärillä, monet on ottaneet pankkilainaa takauksen, näin uskon, että kyllä tämä tästä, eikä osaa sanoa epäillä sitä. Ja mulla oli vähän näin kanssa, että niin kuin, mitä mä nyt voisin, jos niin, ei sitä epäile. Ja silloin nuorena, niin näähän tuli sitten heti kimppuun nämä ihmiset, jotka sitten ajattelivat, että pystyy hyödyntämään. Ja niin, näköjään pystyy. Mutta ei, en mä ole nyt.
En mä ole nyt niinku katkera millään tavoin siihen, tai niinku, ei siinä ole mitään semmoista meneillään. Että tota, tää on näin. Tää on tämmöstä. Ja tota, tosiaan se, että ei mua ikinä määrännyt se rahaa silleen, että mä haluaisin sitä liikaa. Sanotaan näin, niin kuin mä sanoin tuolla Irkissä mun mielestä aika hyvin, että tota noin, niin mä en tarvitse enemmän, mutta yhtään vähempää mulle ei voi olla. Että mä tuun niin toimeen. Ja näin se on kyllä, että niin kuin, ei mun ole tarvitse, että jos mä jonkun asian tarvitsen, niin mä kyllä keksin keinot, miten mä saan ne asiat, jos mun tarvitaan tavaroita ja tällaisia näin. Kyllä ne sitten tulee sieltä. Mun pitää ehkä nähdä vähän enemmän vaivaa sitten vaan siinä kohtaa. Tai olen nähnyt. Nykyään se ei ole enää niin vaikeeta. Mut niinku, kyllä sitä oppii elämään niilläkin tavoilla sitten. Tavallaan niillä korteilla, mitä on annettu, niin pitää pystyä jatkaa. Ja mulla meni nyt aika hyvin. Siis niinku oikeesti, mulla on jääkaapissa niin paljon ruokaa, että mä pelkään, että sitä pitää heittää roskiikin, en mä kerkeä syömään niitä kaikkea. Mulla on isot televisiot, mulla on huipputietokoneet, näytöt, puhelimet. Siis mulla on tämmöiset asiat kyllä, niinku, niinku elämä on kohdellut sinänsä aika hyvin. Et joo, raha-asiat, mä olen nähnyt sen pohjan ja mä olen tuntenut itseni rikkaaksi ja nyt mä elän tällaista hyvää keskellä tai vähän sen alla ehkä olevaa elämää. Siis en siis rahallisesti ihan mä olen köyhimmästä päästä, mutta siis niin kuin, mitä kaikkea on elämässä. Rakkaat ihmiset, tämmöiset näin, niin ne merkitsee eniten. Tällainen niin kuin, se raha. En mä tiedä. Mä oon osannut kuitenkin pelata nää korttini, mitä mulla on, niin aika hyvin loppupeleissä. Niin tota, mitä tässä? Jos niinku on hyviä ihmisiä ympärillä, huonoista ihmisistä on pyrkinyt eroon ja on päässyt ja näin poispäin. Ja ymmärtänyt vähän, niinku, että on siinä ollut tietenkin tämmöistä vähän niinku elämämanagmenttia. Siinä kyllä on ollut, että on pitänyt vähän siistiä tapoja ja katsoa vähän, että mikä on tärkeintä ja mikä vähemmän tärkeintä ja tälleen. Mun tulee sitten niin kuin elämän tavallaan niin kuin kokemuksen kautta, että käydään pohjalla, niin nähdään sitten se koko kirjo. Olisiko tämä nyt ehkä hyvä tämmöinen loppuheitto tähän, että käydään pohjalla, niin sitten näkee sen koko kirjo. Täältä tähän. Kiitos kun katsoit. Kommentoi. Olisi kiva kuulla teistäkin jotain välillä. Täältä tähän. Joo, palataan vielä vähän takaisin. Nyt mä katoin ton mun pätkän, mitä mä äsken pölötin, niin katoin. Siis se nyt antoi semmoisen kuvan, että mä en ole itse aiheuttanut mitään. Sehän ei tietenkään pidä paikkaansa. Että mä puhuin nyt niin kuin niistä, miten tää mun tilanne lähti tavallaan päälle. Eli milloin mä menetin ensimmäistä kertaa luottotiedot ja näin. Että kyllähän siinä välissä on sitten tapahtunut kaikenlaista, että en mä mikään puhdaspulvunen ole sentään. On tietenkin omia mokailuja siellä seassa sitten. Mutta siinä oli sitten taas se, että jos mulla on siellä velkaa niinkin paljon kuin siellä oli, niin mitä sillä on väliä, kun ei sitä pysty koskaan kuitenkaan maksamaan. Siinä oli semmoistakin asennetta. Monessa tilanteessa oli näin, että mitä niitä maksamaan. Menkö sinne YMOP ulosottomiehelle. Mutta kyllä näistä on päästy, mutta sit tosiaan, niin kuin, että kyllähän mulla on siellä semmosia tilanteita nyt, niin kuin tää semmonenkin ollut tässä näin, että on pitänyt ihan tosissaan miettiä sitä, että kannattaako ottaa työsuhdetta tai ainakaan pitää pitkään sitä. Niin sitten ulosottomies ja tulee ja ottaa pahemmalla kädellä ja sieltä sitä
sitä palkkaa ja sit jää vähemmän käteen kuin työttömänä ollessa. Niin, näitä asioita mä oon joutunut aika paljonkin pohtimaan mun elämän varrella. Et en mä niinku tosiaan niinku pysty sanomaan, että en olisi myöskin itse aiheuttanut, mut ne itse aiheutetut jutut, niin ne on tullut kyllä sit ihan puhtaasti näiden tapausten jälkeen. Että siellä on vaikka mitä. Lappu ei ole tullut pitkään aikaa yhtään mistään, että ulosottomiehet ei ole tullut todellakaan pitkään aikaa mitään. Ja perintätoimistolta tulee, kun mä en nyt muista mikä, joku sairaala tai joku terveyskeskus lähettää suoraan Instrum Justitia Justicia, mikä se on, niin sen nimissä, tai siis ne on ostaneet sen laskutuspalvelun sieltä, niin tämä Intrumi vai mikä Instrumi nyt onkaan, niin se ei ole brändännyt tuotetta tällaiselle laskutuspalvelulle, vaan ne kaikki tulee sitten niinku perintäyhtiön nimissä. Se on vähän hölmöä kyllä, että ne tekee silleen. Mutta niin, se on pieni. Mutta niitä tulee lappu kyllä, mutta se menee sitten tonne. Tässä vaiheessa ainakin, kun ei ole sitä työsopimusta, niin menee tonne Kelan sosiaalitoimeen ja ne maksaa sieltä, koska ne on niitä terveyskeskusmaksuja, jotka sitten saa sitä kautta hoidettua. Mutta semmoista loppujuttua tähän näin. Mä otin muuten sen moodin pois, mutta mä oon jostain syystä täysin punainen. Mä oon niin punainen, ettei ollut ees enää kuuma. Toi on kiuas sammunut jo aikoja sitten, mutta mä oon tässä niinku jälkilämmöillä täällä ylälauteella nyt sitten. Mitäs tässä on tätä lämpöä, näyttääks tuo? Ehkä se näyttää jotain, kun mä en nyt sinne lähde venymään tästä. Mutta kyllä, kaikkea on tapahtunut ja näillä mennään. Eli uudelleen kiitos ja näkemiin. Kommentoi alas. Mä haluaisin kuulla teistäkin jotain. Okei, moi.